No niin, kattokaas nyt. Tukka on lähtenyt. Mä en tiedä, oliko toi gimbali sittenkään siihen tarkoitukseen, mitä mä haluan sillä tehdä, koska nyt mä tajusin, että eihän mä voi kovin pitkiä lenkkejä tehdä. Kyllä siitä saa lisävirtaa puhelimeen, mutta eihän mä voi puolta tuntia kimpalikädessä kävellä esimerkiksi, jos mä haluan noita reittivideoita tehdä. Ja sit mä huomasin, nyt kun mä kuvasin noin auton kyydistä noin videot, niin ei se siihenkään oikein sovellu, että pitäisi olla auto joku toimintakamera. Ja sit kun mä ajattelin, että moi, katsottaisi ehkä niin kummallisesti tuolla, jos mä kuvaisin pyörän. Mä tilasin tommosen pyöräkiinnikkeen, semmosen universaalin kamerakiinnikkeen. Niin siihen saisi vaikka ton gimbalinkin kiinni. Ehkä mä kokeilen, että tuleeko siitä hyvä laatusta video ton gimbalin kanssa ja kestääkö se sen painoa edes. Vai jouduks mä hommaa pyörää noita reittivideoita varten jonkun toimintakameran vielä erikseen. Niitä voi saada. Niitä voi saada kuulema muutamalla kympillä tommosia toimintakameroita. Et ei välttämättä tarvii ihan GoPro olla. Ne on vähän liian hintavia mummakkuja. Niissä on semmosia ominaisuuksiakin, mitä mä en tarvi. Niin kuin 4K-kuvaus ja slow motion ja niin poispäin. Mutta ihan semmonen basic toimintakamera, niin mä haluisin. Tai nyt mä oon vähän just innostunut. Mulla on vähän niinku semmonen kipinä syttynyt sisällä, että haluais kuvata tommosia reittivideoita, että kuvaa vaan niinku menee paikasta A paikkaan B. Niin semmosia videoita. Ja mä eka luulin, että mä tulisin kuvaamaan niitä tuolla gimbalilla, koska se oli se mun alkuperäinen niinku semmonen ajatus, mihin mä voisin tota gimbalia käyttää. Mulla on kyllä paljon muitakin ideoita gimbalille, mihin sitä voisi oikeasti käyttää niin kuin tuommoisten musiikkivideoiden tekemiseen, mutta se on sitten ehkä lähempänä kesää, kun ilmat on paremmat ja tai on lämmin ja ei tuule ja sade. Ja kun sitä just voi viedä sateeseen, eikä kovaan tuuleen, eikä pakkaseen. Niin nyt on vielä vähän ollut nyt pakkaspäiviä, ehkä ne rupeaa vähenemään tässä kevään mittaan, mutta mä en tiedä mitä, niin, että se vaatii kans vähän sitä, että osaa kuvata, osaa käyttää tuota gimbalia hyvin, että voisi tehdä semmosia musiikkivideoita, että niistä tulee kans hyvä laatuisia, että ei vaan kuvaa ihan miten sattuu, että yrittää tehdä semmoisen kiinnostavan videon. Mutta ehkä toi gimbali ei ole sovellukkaan noihin reittivideoihin niin hyvin, kun mä ajat. Ja ehkä se ei sovellu, ehkä. No siinä on kaksi syytä, että toinen syy on se, että mä kerään tosi paljon katseita, kummaksuvia katseita. Mä saan todella kaikki päät kääntymään, kun mä kävelen tuolla. Tai mötikkä viritelmä, setuppi kädessä. Kun mä en ole mikään ammattifilmaajan näköinen todellakaan, että mä oon ihan harrastelijan näköinen. Ja
Mä tarviin viimeksikin tarvitsin Joonan henkiseksi tueksi, että mä uskalsin kuvata. Ja sitten toinen on se, että toi akku, puhelimen akku on rajallinen ja mä voin mitään hirveän pitkiä, jos mullakin meni tuohon 18 minuutin videoon, niin 40% akkuu kului siihen, niin tietysti jos mä saan gimbalista puhelimeen lisävirtaa, niin ehkä pystyy vähän pidemmän kuvaamaan. Mutta sitten kolmas asia on se, että mä en jaksa loputtomiin kannatella tuota gimbalia. Se painaa kilon ja kun sitä kannattelee kädellä näin, käsi on niinku näin koko ajan, niin se rupeaa painamaan pikkuhiljaa kädessä. Et sitä ei jaksa, pitää välillä vaihtaa kättä ja se on niinku kauppakassia kantaa. Se ei ole edes niinku kauppakassia kantaa, kun se roikkuu suoraan alaspäin, mutta kun sun pitää niinku tätä kyynärpäätäkin pitää ylhäällä, niin se käy käden päälle, se käy voimille. Niin ehkä toi gimbali ei nyt sit ollutkaan noihin reittivideoihin niin hyvä, mihin mä eka luulin, että mä sitä tuun käyttämään. Mutta eihän sitä tiedä, se on vielä vähän auki, et ja pystyykö sillä kuvaamaan sitten, jos sen saa pyörään kiinni. Mä tilasin tosiaan sen pyöräkiinnikkeen, niin jos sen saa pyörää kiinni ja se setuppi toimii, että se jaksaa kantaa sen gimbalin painon, niin mua vähän sekin epäilyttää, ettei se rojahda koko systeemi maahan ja mene paskaksi, niin mun pitää, täytyy katsoa nyt sitä asiaa sitten. Sitten kun se tulee se kiinnike, mutta nythän mä sain, mulla oli hirveä taistelu, kun 13. helmikuuta mä tilasin ulkoisen kovalevyn ja tänään se vasta tuli. Gigantissa ajattelin vielä, että olipa helppo tehdä tää tilaus, olipa Gigantti hyvä, kun se oli näin helppoa ja siinä oli vielä ilmainen toimitus ja näin. Ja sitten se seurantakoodi ei toiminut, mä selvitin asiaa ja sanoin, että ne lähettää sen uudestaan. Se tulee PostNordin kautta, sekään seurantakoodi ei toiminut, ne hukkas sen paketin. Sitten mä odotin 2 viikkoa ja selvitin, ne sanoi, että ota yhteyttä, jos ei se ole tullut, niin mä otin yhteyttä 2 viikon jälkeen. Ja sitten ne sanoi, että niillä ei ole nyt sitä tuotetta enää, että ne lähettää mulle toisen tuotteen, mikä on vastaava laite kuitenkin. Niin ne lähetti sitten toisen. Se olikin pieni. Yllätyin ihan, kun mä ostin 10 vuotta sitten ulkoisen kovalevy, missä on niinku erillinen virtalähdekin, niin se mötikkä on, se on iso mötikkä. Niin toi oli semmonen tämän kokonen, tämän paksunen, tämän pituinen. Semmonen ihan pieni levy. Ja sitten ei tarvi mitään virtalähdettä, että se toimii USB-virralla, niin tosi hyvä. Mä luulin, että se on paljon isompi, mutta se olikin ihan melkein niinku semmonen, no melkein puhelimen kokoinen. Vähän pienempi jopa. Jos puhelin on niinku, puhelin on tommonen, niin se oli se oli pienempi kuin puhelin. Yhtä leveä ja yhtä paksu, mutta vähän lyhyempi. Mutta mitäs muuta?
ei varmaan sen ihmeempiä muuta tässä, että Jari on täällä käymässä, se jo ihmettelee näköjään, että mihin äijä katosi. Nyt mä varmaan rupeen latailemaan varmaan sit tätä, että nyt Jari tuntuu olevan, että sillä on jotain asiaa, kun se myhäilee tuossa. Ei mulla varmaan muuta sit ollut. Tämmösiä gimbalimaisia ja toimintakameramaisia ajatuksia oli tässä nyt. Morjens.